10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja näin päästiin liikkeelle. Päivän viimeinen finaali. Sellaista Hautanjana Lehkaa, toisemmalla Bolander, kolmantena Honkanen. Edellinen finaali on erittäin kovaa kamppailua ihan alusta loppuun asti. Katsotaan, mitä tällä kertaa käy. Siellä on Haatanen kärjessä, Valanen toisena, Honkanen kolmantena, Hienonen neljäntenä. Sitten sieltä on tuo ruotsalainen viidentenä, joka on Jättinen. Seurataan tilannetta erittäin nätti ajoa, ei ole mitään suurempia virheitä tullut. Kaikki ajaa hienosti, jossa Lehto sen mukaan, niin uskalla jää ihan toisen toisessa kiinni kuitenkaan. Nyt siellä tekee Otsavaaralta siellä tekee isomman virheen kyllä, mutta Joona Haatanen kärjessä autovan numero 3, tää on vihreä auto, korvaa tuosta keskiosuudessa, sitten Joel Valander heti perässä kiinni, sitten sieltä tulee Honkanen Heinonen kaksikko, joka on kärki nelikko, vähän erottautunut muusta joukosta, siellä on viidentenä Lauri Ruotsalainen, pikkasen jäänyt noista muista autoista, seurataan vähän, mitä tämän nelikko oikein keksii, sulla on tupla hyppyrin, Haatanen kärjessä, Valander toisena, Honkanen kolmantena, Heinonen neljäntenä, eli Haatanen on vihreä auto, Valander tuolla niillä kielisellä autolla, Honkanen pinkillä autolla siinä kolmantena ja Heinonen kirkkaan kielisellä autolla siinä neljäntenä perässä. Mennään taas pääsuoran alkuun. Ollaan ajettu vähän minuutin verran, eli 4 minuuttia vielä ajoaikaa jäljellä. Kerkeä tapahtuu ihan mitä vaan tässä. Eli Joona Haatanen kärjessä, Joel Valanen toisena, Markku Honkanen kolmantena ja Ari Heinonen neljäntenä. Nyt ei kyllä varaa edes pieneen virheeseen, sieltä tulee ihan saman tien kaveri ohi. Ja nyt siellä tekee kärkiauton virheen. Kärkiauto tekee virheen, tippuu neljänneksi. Ja se teki myös Honkanen virheen. Nelikko pysyy samana, mutta vähän kuvia muuttuu. Se on Valander nostu kärkeen, Heinonen toisena, Haatanen kolmantena, Honkanen neljäntenä. Ja sitten seurataan tuolla Ruotsalainen vielä viidentenä. Ne ovat kärki viisikko ihan kiinni toisissaan. Mennään tänne pääsuora alkuun. Mutta se on Valander, Heinonen, Haatanen, Honkanen ja Ruotsalainen. Ajettu 2 minuuttia, 3 minuuttia vielä ajoaikaa jäljellä. Ei ole vielä edes puolessa välissä. Tää on kyllä hyvä viidettä. Tällä hetkellä ajetaan pienillä eroilla virheisiä, ne ei ole varaa. Eli Joel Valander turvaa tänne pääsuoran alkuun, sinne kärkiauto, Ari Heinonen toisena ja Joona Haatanen siellä kolmantena. Ja siellä on ikään Honkanen tehnyt pienen virheä ja tippunut vähän tästä käden vauhdista. Mutta seurataan kuitenkin kärkeä, mutta tosiaan Valander kärjessä Heinonen toisena. Sieltä tekee nyt Valander virheen kyllä, mutta siellä tuli vähän muitakin virheitä. Katsotaan, mikä siellä oikein tilanne on. Mutta joka tämä on yksi monitore, kun tuo tapahtui. Onko siellä Haatanen siirtynyt kärkeä Valander toisena? Kyllä juuri näin, Haatanen kärki Valander toisena ja nyt siellä on Heinonen kolmantena, Ruotsalainen neljäntenä ja Honkanen viidentenä. Eli kärki viisikko pysynyt samalla, järjestys vaan pikkasen muuttunut. Eli Haatanen siellä vihreä autoa kärjestä, tulee tästä ajattopisteen edestä, sitten on Valander aivan kontissa kiinni toisena. Tullaan tänne tuplahyppyreihin, tuo pikku kummulle pääsuoran alkuun vähitellen, tosiaan Haatanen kärjessä, Valander toisena ja sitten sieltä tulee Ruotsalainen kolmantena, Honkanen neljäntä ja Heinonen viidentä. Ja tuolla Heinonen on tehnyt vähän isomman virheen jossain välissä. 3 minuuttia ajettua ja kokonaistilanne tällä hetkellä on Haatanen, Valander, Ruotsalainen, Honkanen, Heinonen, Koski, Silpola, Otsavara, Jäppinen ja Niinivirta. Eli kärkeä auto, Joona Haatanen on tuo vihreä auto, tulee tuota ajakorokkeen eteen. Ja sitten sieltä tulee Haatanen ensin, sitten tulee Valander, Valander Ruotsalainen ihan melkein, ei vaan Honkanen on kolmantena. Siellä nyt aika hyvää sotkun, siellä on kierroksella ohitettavia välissä. Joona Haatanen, joka tapauksessa johtaa Lestaa tällä hetkellä 3,5 minuuttia ajattelu, 1,5 minuuttia ajoaikaan jäljellä. Eli tuo vihreä auto, joka menee tuonne pääsuoraan, se meidän kärkiauto. Ja sitten siellä on muutama auto välissä ja sieltä tulee toisena Valander ja kolmantena Honkanen. Eli siinä käydään tiukkaa kamppailua kakkospaikasta Valander ja Honkanen välillä. Tulee silmäräauto välissä, nyt on meillä taas tää toinen kolmas ja ihan peräkkäin. Eli tuolla tähän ajatavista eteen tuonne keskellä rataa, ensin Valander ja Honkanen. Eli tuo liilakelainen auto, jossa on pinkki auto perässä, siinä on meidän toinen kolmas sija, Valander Honkanen pääsuoralla tällä hetkellä. Itse asiassa neljäs sija Heinonen kyllä ihan melkein huoltaisen voitossa kiinni kohta puoli, saadaan hyvä kamppailu tästä aikaiseksi. Eli se on tää kolmikko, joka nyt sinne ajattopiste edistäminen taas tämmöinen keskiosuuden noihin tuplahyppyreihin. Valander Honkanen Heinonen kolmikko, vähitellen on pääsuora alkuun. Siellä on yksi kierroksella jäänyt auto edessä, kun tietää antaa näille sitten tilaa, kun se hetki tulee. Katsotaan miten tuolla pystyy Valander mukaamaan Haatosta kiinni, että sitten on ihan hyvin ajan tähän mennessä. Eli siellä on kärki 2,23 sekuntia ero, mutta ajoaika on enää 30 sekuntia. Eli kerrotaan vielä pari kertaa ajamaan. Joona Haatanen edelleen kärjestä vihreällä autolla. Joo, Valander toisena.
Siellä on Honkanen kolmantena, Heinonen neljäntenä. Siinä on muutama metri autolla eroa, eli kärkiauto tuo vihreä auto, joka menee nyt tuonne pääsuoran alkuun. Ja nyt se tulee valintaan virasta kakkosena, Honkanen kolmosena ja Heinonen neljäs. Honkanen tekee virheen, Heinonen osa kolmas, Honkanen tippuu neljänneksi. Meillä on 5 sekuntia ajoaikaa jäljellä ja tullaan ihan juuri nyt kohta maaliin. Sieltä lähtee tuolla viimeisellä kierroksella. Valinterki on vielä viimeisellä kierroksella. Heinonen on maalissa. Eli kärki kaksikko viimeisellä kierroksella tuolla pääsuoralla. Mutta ero on kyllä jonkun verran. Sitten vaan kun Joonalla kestää hermot, niin ei ole mitään hätää. Ja näin sieltä tulee Joona Haatanen voittajana maaliin ja Valander toisena maaliin. Ja Joona Haatanen on samalla koko osakilpailun voittaja.